How to become a true Christian. Finnish language part 1. Ihminen ei ymmärrä henkiosaa itsestään. Hän yhdistää kaiken fyysiseen osaansa. Edenin puutarhasta sinulle kerrottiin, että fyysinen osa on tehty maan tomusta ja henkiosa tuli Jumalan elämän hengityksestä. Sanasta elämän hengenveto elämä tarkoittaa ikuisuutta. Myös lause elämän puu koski ihmisen fyysistä osaa. Mutta ihminen söi kielletyn hedelmän puusta. Jumalan käsky Aadamille oli selvä. Älä syö hyvän ja pahan tiedon puusta. Jos teet niin, sinä voit kuolet, mutta Aadam ei totellut Jumalaa ja söi siitä. Ihmisen fyysinen osa teki syntiä, koska henkiosa tuli Jumalalta. Joten Aadam ja Eeva potkittiin ulos puutarhasta, koska Jumala ei halunnut heidän syövän elämän puusta. Kyllä. Käärme sai Eevan syömään kiellettyä hedelmää ja Eeva Adamin. Ihmisen rangaistuksen fyysinen osa oli palata maan pölyyn. Jumala ei maininnut rangaistusta ihmisen henkiosalle, mutta tiedämme, että henki on matkalla ikuiseen tuomioon. Alkuperäistä henkeä ei voida enää yhdistää Jumalaan. Jumala Herra sanoi Koomeelle Mooseksen kirjan 3:15 ja minä panen vihollisuuden sinun ja naisen sinulle sinun siimenesi ja hänen siimenensä kanssa. Hän musertaa sinun pääsi. Ja sinä murskaat hänen kantapäänsä. Sinun tulee heti tajuta, että siinä lukee siemen naiselta, mutta tiedät, että siemen tulee mieheltä. Ihme on tapahtumassa. Sinun täytyy tietää, että Jumala tekee jotain naisen sikiämisessä. Monet teistä tietävät, että siemen on Jeesus. Edenin puutarhan tapahtumista tiedät, että ihminen vasi Jumalan kanssa, mutta oli puhdas ja synnitön. Jokainen syntyy syntiin ihmisen synnin takia Edenin puutarhassa. Menetelmämme, että fyysinen ruumiimme kuolee, ja tiedämme, että fyysinen ei voi miellyttää Jumalaa. Alkuperäinen henki on matkalla kohti tuomitsemista, mikä tarkoittaa helvetiä. Tulemme. Että naisen siemen tulee olemaan ihme hedelmöityksessä, eikä fyysinen mies ole mukana. Näemme, että naisen siemen on Jeesus. Tulemme. Että naisen siemenen on tehtävä jotakin alkuperäisen hengen kanssa, jotta miehellä olisi ikuinen elämä Jumalan kanssa hengellisesti. Selvyyden vuoksi ei vanhassa testamentissa voi saada iankaikkista elämää Jumalan kanssa, koska heillä oli alkuperäinen henki. Alkuperäinen henki on matkalla ikuiseen tuomioon. Ja sinun fyysinen ruumiinsa kuolee. Jumala voisi vain siunata heitä pitkällä fyysisellä iällä. Mutta profeetoilla ja niillä, katso päälle, pyhä henki tuli ja heistä tuli pyhää. Tulee olemaan iankaikkinen elämä Jumalan kanssa. Siksi Israelin lapsia kutsuttiin fyysisesti vanhurskaiksi uskoviksi. Heillä voi olla vain pitkä fyysinen elämä, ei hengellinen elämä Jumalan kanssa. Tämä on postaus, jonka kirjoitin ryhmilleni Facebookissa. Kutsun sitä henkeä, olet syntynyt alkuperäisen hengen kanssa. Alkuperäinen henki on saastunut, koska Aadam ja Eeva söivät kielletyn hedelmän. Minkä vuoksi olet syntynyt synnissä? Jokaisella vanhassa testamentissa on alkuperäinen henki. Heitä ei voitu siunata hengellisesti, ellei Jumala ole valinnut heitä näiden määräysten tehtävään. Johannes Kastajalla oli tehtävä. Hänellä oli uskomaton siunaus. Luukas 1:15 sanoo, häntäkin täytetään pyhällä hengellä jo äitinsä kohdusta asti. Daavidilla oli määrätty tehtävä, mutta hän pelkäsi, että Jumala ottaisi sen pois Batseban kanssa yhdessä syntinsä vuoksi. Psalmissa 51:11 sanotaan, että älä heitä minua pois edestäsi, äläkä ota minulta pois pyhää henkeäsi.
Vanhan testamentin saarnaaminen ja opettaminen ei voi antaa sinulle hengellistä siunausta. Sinun täytyy tietää totuus ja totella totuutta Uudessa testamentissa. Jeesuksen ja Nikodemuksen, jolla keskustelu koski fyysistä vanhurskauden uskovaa, oli alkuperäinen henki. Sinulla täytyy olla Kristuksen henki. Jumalan henki ja totuuden henki päästäksesi Jumalan valtakuntaan. Jumala saada Israelin lapsista pyhiä. Mooseksen kirja 19:5-6 sanoo, jos siis tottelet minun suostuni ja pidät liittoni. Olet minulle erityinen aarre kaikkien ihmisten yläpuolelle, sillä koko maa on minun. 6 Ja te olette minulle pappien valtakunta ja pyhä kansa, ja niin edelleen. Samanlainen Uuden testamentin kirjoitusten kohta oli tarkoitettu pakanoille. 1:2-9-10 sanoo, mutta te olette paapisto, kuninkaallinen kansa. Hänen oma erityinen kansansa julistaaksenne hänen ylistystä, joka kutsui teidät pimeydestä ihmeelliseen valonsa. 10, jotka eivät saaneet kansaa, mutta ovat nyt Jumalan kansaa. Jotka eivät saaneet armoa, mutta nyt ovat saaneet armon. Pappien valtakunta Vanhassa testamentissa ja kuninkaallinen papisto Uudessa testamentissa ovat opettajia ja johtajia. Hän ovat erillään pyhästä kansakunnasta. Naisen siemen oli Jeesus. Matteus 1:18 sanoo, nyt Jeesuksen Kristuksen syntymä oli seuraava, kun hänen äitinsä Maria oli kihlattu Joosefille, ennen kuin he tulivat yhteen, löydettiin syntyneenä pyhänsä hengestä. 1. Jo. 5:6 sanoo, tämä on hän, joka tuli veden ja veren kautta, Jeesus Kristus, ei vain syystä, vaan ja verellä. Ja henki on se, joka todistaa, koska henki on totuus. Luukas 2:52 Ja Jeesus vanhempi viisaudessa ja iässä ja suosiossa Jumalan ja ihmisten edessä. Matteus 3:13-17 Sitten Jeesus tuli Galileasta Johanneksen luo Jordanin rantaan, että hän kastoi hänet. 14 Ja Johannes estää häntä sanoen, minun tarvitsee saada sinun kaste, ja oletko tulossa minun luokseni? 15 Mutta Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, salli nyt tapahtuu. Sillä tämä meidän on hyvä kaikki vanhurskaus. Sitten hän salli hänen. 16 Kun Jeesus oli kastettu, nousi hän kohta vedestä, ja katso, taivaat avautuivat hänelle. Ja hän näki Jumalan hengen laskeutuvan alas kuin kyyhkysen ja laskeutuvan hänen päällensä. 17 Ja yhtäkkiä taivaasta kuului ääni, joka sanoi, tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mielis. Pakanain ei tarvitse kaikkea vanhurskautta. Elämme Uuden testamentin armotaloutta. Emme tarvitse fyysistä vesikastetta tullaksemme kristityksi tai pyhimykseksi. Matteuksen kirjassa käytettiin ilmausta Jumalan henki ja muissa evankeliumikirjoissa pyhä henki tai henki. Jeesus ei tarvinnut Kristuksen henkeä, koska hän on Kristus. Eikä hän tarvinnut totuuden henkeä, koska hän on totuus. Markus 1:10 sanoo, hän näki taivaiden erottuvan ja hengen laskeutuvan hänen päälleen kuin kyyhkynen. Luukas 3:22 Ja pyhä henki laskeutui ruumiillisessa muodossa kuin kyyhkynen. Jo 1:32 Minä näin hengen laskeutuvan taivaasta kuin kyyhkynen. Luukas 3:23 Nyt Jeesus itsetti palveluksena noin 10 vuoden iässä, kuten oletettiin, Joosefin, Helin poika, Markus 1:14 kun Johannes oli pantu vankilaan. Jeesus tuli Galileaan saarnaamaan Jumalan valtakunnan evankeliumia. Luukas 43:43 Mutta hän valtakunta sanoi, minun tarvitsenata Jumalan kuntaa myös muille kaupungille. Sillä sitä varten minuutti on. Jo 3:3 Jeesus vastasi ja sanoi hänelle, totisesti minä sanon sinulle, jos joku ei synny uudesti, hän ei voi nähdä Jumalan valtakunta. Matteus 4:17 Siitä ajasta alkaen Jeesus alkoi saarnata ja sanoa, tehkää parannus.
Sillä taivasten valtakunta on käsillä. Matteus on ainoa Uuden testamentin kirja, jossa sanotaan, että Jeesus saarnasi taivasten valtakuntaa. Se on väärä lausunto. Jeesus saarnasi ja opetti Jumalan valtakuntaa, että Jumalan valtakuntaa saarnattiin Johannes Kastajasta alkaen. Lisäksi Jeesus teki selväksi Luukkaan 4:43, että hänet lähetettiin saarnaamaan Jumalan valtakuntaa. Matteus 6:31-33 sanoo, älkää siis huoliko sanoen, mitä me syömme, tai mitä juomme, tai mitä me pukeudumme päällemme. 32 Sillä kaiken tämän jälkeen pakanat etsivät. Sillä sinulla taivaallinen Isänne tietää, että te tarvitset kaikkea tätä. 33 Mutta etsikää ensin Jumalan valtakuntaa ja hänen vanhurskauttaan, niin kaikki sinulle myönnetään. Vastaanottaja olla kuin Jeesus. Meidän tulee saarnata ja opettaa Uudesta testamentista Jumalan valtakuntaa. Ennen ristiinnaulittiin, opetuslapset vaelsivat Jeesus kuin hänen kanssaan fyysisesti vanhurskaana uskovina. Ja heissä oli edelleen alkuperäistä henkensä. Monille uskoville on opetettu siihen asti, että Jeesus ristiinnaulittiin, mutta sen jälkeen uskoville ei ole opetettu totuutta Uudesta testamentista. Jeesus ristillä Johanneksen kirjassa 19:30 sanoo, joten kun Jeesus oli hapanviinin, hän sanoi, se on täytetty. Ja kumartaen päänsä hän antoi henkensä. Matteus 27:51-53 sanoo sitten, katso. Temppelin esirippu repeytyi kahtia ylhäältä alas, ja maa järisi, ja kalliot halkesivat, 52 ja haudat aukenivat, ja monet nukahtaneiden pyhien ruumiit nousivat ylös. 53 Ja tullessaan ulos haudoista hänen ylösnousemuksensa jälkeen he menivät pyhään ilmestyvät monille. Nämä ovat vanhan testamentin pyhiä, jotka eivät puhu kielillä. Tämä tekisi todeksi Paavalin lausunnon 1. Kor. 12:30. Tehkää kaikki, onko sinulla parantamisen lahjoituksia? Puhuvatko kaikki kielellä? Tulkitsevatko kaikki? Myös tämä tekisi todeksi Markuksen 16:17, N Jeesuksennen, ja nämä merkitsevät nämä lausun, jotka uskovat, minun nimessäni he ajavat ulos riivaajia, he puhuvat uusilla kielellä. Jeesus sanoo, että ne, jotka hän kastaa pyhällä hengellä puhuvat uusilla kielillä. Kysymys, miksi he eivät tunnistaneet Jeesusta hänen ylösnousemuksensa jälkeen? Johanneksen 20:14 kertoo nyt. Kun hän oli sanonut tämän, hän, Maria Magdalena, kääntyi ympäri ja näki Jeesuksen seisovan siellä, eikä tiennyt, että se oli Jeesus. Luukas 24:15-16 sanoo, niin tapahtui. Kun he, 2 opetuslasta kävelivät ja keskustelivat ja pohdiskelivat, että Jeesus itse lähestyi ja meni heidän kanssaan. 16 Mutta heidän silmänsä olivat rajoittuneet, niin etteivät he tunteneet häntä. Luukas 24:36-37 sanoo nyt, kun he, opetuslapset, sanoivat nämä asiat, Jeesus itse seisoi heidän keskellään ja sanoi hänelle, rauha sinulle. 37 Mutta he olivat kauhuissaan ja peloissaan ja luulivat nähneensä hengen. Jeesus oli noin 33-vuotias, kun hänet ristiinnaulittiin. Henkesi kasvaa maksimissaan noin 20-vuotiaaksi. Jeesus noin 13 vuotta nuorella kuollessaan ristillä. Jumala siunasi minua nähdessäni vaimoni hengen kävelevän fyysisen ruumiinsa rinnalla. Vaimoni oli 60 ja vaikea oli vaikeuksia kävellä. Mutta hänen henkensä veli hätässä asennossa.
hänen henkensä noin 20-vuotiaalta. Jumala lähetti Jeesuksen saarnaamaan Jumalan valtakuntaa, Luuk 4:43, ja Jeesus lähetti opetuslapset saarnaamaan ja opettamaan Jumalan valtakuntaa. Monet jättivät tämän raamatun kohdan merkityksen huomaamatta. Jo 20:21-22 sanoo Jeesus sanoi heille jälleen, rauha teille. Niin kuin Isä on lähettänyt minut, niin minäkin lähetän teidät. 22 ja tämän sanottuaan hän puhalsi heidän päälleen ja sanoi heille, ottakaa Pyhä Henki. Pyhä Henki on kaikkien hyvien henkien ylläpitäjä. He saivat Kristuksen hengen. Hengellisesti vanhurskaiden uskovien alun. Sinun täytyy ymmärtää, että Herra Jumala hengittää elämän henkeä, alkuperäistä henkeä ja Jeesus puhalsi henkensä, Kristuksen hengen, opetuslapsiin. Kun Jeesus hengitti opetuslapsille, kaksi asiaa tapahtui lähellä toisiaan. Kristuksen henki astui heihin heidän pelastajanaan, ja heidän alkuperäisistä henkensä tuli vasta luotuja henkiä, jotka oli upotettu Kristuksen hengellä, elävällä vedellä. Heidät kastettiin Jeesuksen nimeen ja heistä tuli uusi luomus. Kyllä, Jumala tarjosi tavan, jolla uusi luotu henkesi kastettaisiin elävällä vedellä. 2 Korinttilaisille 5:16 sanoo, siksi emme tästä lähtien katso ketään lihan mukaan. Vaikka olemme tunteneet Kristuksen lihan mukaan, emme nyt kuitenkaan enää tunne häntä näin. Roomalaisille 8:7-8 sanoo, koska lihallinen mieli on vihollisuutta Jumalaa vastaan, sillä se ei ole Jumalan lain alainen eikä voikaan olla. 8 Niin ne, jotka ovat lihassa, eivät voi miellyttää Jumalaa. 2 Korinttilaisille 5:17 sanoo, että jos joku on Kristuksessa, hän on uusi luomus. Vanhat asiat ovat kadonneet. Katso, kaikki on tullut uudeksi. Kristuksen henki on yksi henki Isälle. Efesolaiskirje 2:17-18 sanoo ja hän tuli ja saarnasi rauhaa teille, jotka olit kaukana, pakanoille ja niille, jotka olivat lähellä, juutalaisille. 18 Sillä hänen kauttaan meillä molemmilla on pääsy yhdessä hengessä, Kristuksen hengessä Isän luo. Suuri komissio. Matteus 28:19-20 sanoo, menkää siis ja tehkää kaikki kansat minun opetuslapsikseni, kastamalla heidät Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen, 20 opettaen heitä pitämään kaikki, mitä minä olen käskenyt teidän pitää. Ja katso, minä olen teidän kanssanne aina, maailman loppuun asti. Markus 16:15-18 sanoo, ja hän sanoi heille, menkää kaikkeen maailmaan ja saarnatkaa evankeliumia kaikille luoduille. 16 Joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu. Mutta joka ei usko, se tuomitaan. 17 Ja nämä merkit seuraavat niitä, jotka uskovat. Minun nimessäni he ajavat ulos riivaajia, he puhuvat uusilla kielillä. 18 He ottavat käärmeitä. Ja jos he juovat jotain tappavaa, se ei millään tavalla vahingoita heitä, he panevat kätensä sairaiden päälle. Ja he paranevat. Suuri lähetyskäsky Matteuksen ja Markuksen evankeliumissa on kristityn määritelmä. Monet eivät uskoneet minua, kun sanoin, että sinun täytyy tietää ja uskoa totuus pelastuksestasi ennen kuin saat totuuden hengen.
Efesolaiskirjeen 1:13 sanotaan, että häneen te myös uskotte pelastuksenne evankeliumiin, kuultuanne totuuden sanan, johon te myös uskoessan olette sinetöity lupauksen pyhällä hengellä. Jo 15:26 sanoo, mutta kun puolustaja tulee, jonka minä lähetän teille Isän tyköä, totuuden henki, joka lähtee Isän tyköä, hän todistaa minusta. Jo 16:13 sanoo, mutta kun hän, totuuden henki, tulee, hän johdattaa teidät kaikkeen totuuteen, sillä hän ei puhu omasta vallastaan, vaan minkä hän kuulee, hän puhuu, ja hän kertoo sinulle tulevista asioista. Apostolien teot 1:4 sanoo. Ja kun hän oli kokoontunut heidän kanssaan, hän kielsi heitä poistumasta Jerusalemista, vaan odottamaan Isän lupausta, jonka, hän sanoi, te olette kuulleet minulta. Luukas 24:46-49 sanoo. Sitten hän sanoi heille, näin on kirjoitettu, ja näin Kristuksen piti kärsiä ja nousta kuolleista 3. päivänä, 47 ja saarnata parannusta ja syntien anteeksiantamista. Hänen nimessään kaikille kansoille, alkaen Jerusalemista. 48 ja te olette näiden asioiden todistajia. 49 katso, minä lähetän teille Isäni lupauksen, vaan jääkää Jerusalemin kaupunkiin, kunnes saatte voiman korkeudesta. Apostolien teot 2:1-4 sanovat, kun helluntaipäivä oli tullut täyteen, he olivat kaikki yksimielisesti yhdessä paikassa. 2 ja yhtäkkiä taivaasta kuului ääni, ikään kuin puhaltavan voimakkaan tuulen, ja se täytti koko huoneen, jossa he istuivat. 3 silloin heille ilmestyi jaetut kielet, kuin tulesta, ja yksi istui kunkin päälle. 4 ja he kaikki täyttyivät pyhällä hengellä ja alkoivat puhua muilla kielillä, niin kuin henki antoi heille puhua. Monet eivät tiedä, että ihmisen alkuperäinen henki ihmiseen tulee Jumalan tai Jeesuksen hengityksen mukana. Genesis 2:7 sanoo. Ja Herra Jumala teki maan tomusta ihmisen ja puhalsi hänen sieraimiinsa elämän hengen, ja ihmisestä tuli elävä olento. Johannes 20:22 sanoo ja kun hän oli sanonut tämän, hän puhalsi heidän päälleen ja sanoi heille, ottakaa pyhä henki, joka on Kristuksen henki. Apostolien teot 2:2 sanoo ja yhtäkkiä taivaasta kuului ääni, ikään kuin puhaltava voimakas tuuli. Ja se täytti koko huoneen, jossa he istuivat. Jeesus hengittää heille taivaasta, voit nähdä ja kuulla, kun uskovat saavat pyhän hengen, koska he puhuvat muilla kielillä. Salli minun olla hyvin selvä niistä, jotka hyppäävät ylös ja alas ja juoksevat ympäriinsä. Kyseessä ovat fyysiset tunteet, ei henki. Apostolien teot 2:33 sanoo, että hän oli siis korotettu Jumalan oikealle puolelle ja saatuaan Isältä lupauksen pyhästä hengestä, ja hän vuodatti tämän, minkä nyt näet ja kuulet. Luukas 11:13 sanoo, jos te, jotka olette pahat, osaatte antaa lapsillenne hyviä lahjoja, kuinka paljoa ennemmin teidän taivaallinen Isänne antaa pyhän hengen niille, jotka sitä häneltä anovat. Pyhä henki laskeutuu pakanoiden päälle. Apostolien teot 10:43-46 sanovat hänelle kaikki profeetat, jotka todistavat, että jokainen, joka uskoo häneen, saa syntinsä anteeksi hänen nimensä kautta. 44 Pietarin vielä puhuessa näitä sanoja, tuli pyhä henki kaikkien niiden päälle, jotka sanan kuulivat. 45 ja ne ympärileikatut, jotka uskoivat, hämmästyivät. Kaikki, jotka tulivat Pietarin kanssa,
koska Pyhän Hengen lahja oli vuodatettu myös pakanoiden päälle. 46 Sillä he kuulivat heidän puhuvan kielillä ja ylistävän Jumalaa. Tämä seuraava Raamatun kohta hämmentää monia pakanoita. Apostolien teot 10:47 sanoo, voiko kukaan kieltää vettä antamasta kastetta niitä, jotka ovat saaneet Pyhän Hengen niin kuin mekin? Korneliuksen perhe on saanut Pyhän Hengen, mutta Pietari haluaa kastaa heidät vedellä kuten juutalaiset. Jumala tekee selväksi, että vesikaste ei ollut pakanoille, koska he ovat jo saaneet Pyhän Hengen. Paavali, pakanain opettaja, toteaa 1 Kor. 1:17 Sillä Kristus ei lähettänyt minua kastamaan, vaan saarnaamaan evankeliumia. Ei sanan viisaudella, jottei Kristuksen risti menisi turhaksi. Apostolien tekojen luvussa 11 tapahtui jotain merkittävää opetuslapsille. Apostolien teot 11:25-26 sanoo. Sitten Barnabas lähti Tarsokseen etsimään Saulia. 26 Ja kun hän löysi hänet, hän vei hänet Antiokiaan. Niin tapahtui, että kokonaisen vuoden ajan he kokoontuivat seurakunnan kanssa ja opettivat monia ihmisiä. Ja opetuslapsia kutsuttiin ensin kristityiksi Antiokiassa. Opetuslapsia kutsutaan kristityiksi. Jumala erottaa heidät uskovista, mutta nykyään uskovat ajattelevat olevansa kristittyjä. Opetuslasten hengelliset ominaisuudet kertovat, että he ovat erilaisia kuin uskovat. Henkiset ominaisuudet ovat: opetuslapset saivat totuuden Jumalan valtakunnasta uskovina. Opetuslapset saivat hengellisen pelastuksen, Kristuksen hengen, tso. 20:22. Heidän henkensä kastettiin elävällä vedellä saatuaan Kristuksen hengen. He tottelivat Jumalan sanan totuutta. Opetuslapset kastettiin Pyhällä Hengellä Apostolien teot 2:2-4. He saivat nyt Jumalan hengen ja totuuden hengen. He puhuivat kielillä vastaanottaessaan Jumalan hengen. Koska et voi saada toista ilman toista. Heistä tuli todellisia palvojia, kuten Tso. 4:23 sanotaan. Mutta hetki tulee ja nyt on, jolloin tosi rukoilijat rukoilevat Isää hengessä ja totuudessa. Sillä Isä etsii sellaisia, jotka häntä rukoilevat. Opetuslapset opettivat totuutta muille, ja heitä kutsuttiin kristityiksi Apostolien teot 11:26. Opetuslapset opettivat totuutta muille. Mikä on yhtäpitävä kirjoituksen Efesolaiskirjeen 1:13 kanssa? Efesolaiskirjeen 1:13 sanotaan, että häneen te myös uskotte pelastuksenne evankeliumiin, kuultuanne totuuden sanan, johon te myös uskoessan olette sinetöity lupauksen Pyhällä Hengellä. Jeesus opetti opetuslapsille totuuden sanaa, ja kun heidät oli kastettu Pyhällä Hengellä ja puhuttu kielillä, he opettivat totuuden sanaa muille. Kierto jatkui, kunnes fyysisesti vanhurskaat uskovat tappoivat kaikki tosi kristityt ja pyhät. Siitä hetkestä lähtien kukaan ei voinut opettaa totuutta kenellekään vastaanottamaan totuuden hengen. Se on tämän päivän ongelma. Uskovat eivät tiedä totuutta. Kyllä. Jotkut on kastettu Pyhällä Hengellä, mutta totuuden henki ei ole ilmestynyt heissä, koska he eivät ole ottaneet vastaan totuuden sanaa.